kilpailunjohtajina toimivat Jani Lahtinen ja Miikka Mattila. Kilpailun lähettäjänä toimii Jaakko Elkinaro. Ja ratatuomareina Soile Kaunki ja Anu Hökkä. Ensimmäinen laji 21, 1500 metriä vapaa-ontia naisen, joka uidaan kahdessa erässä. Ensimmäisessä erässä rata 1 ja 2 jäävät tyhjiksi, rata 3, Milla Henriksson, Oulun Lohet, rata 4, Emilia Kinnunen, Vaasan uimaseura, rata 5, Laura Lahtinen, Oulun uinti, rata 6, 7 ja 8 jäävät tyhjiksi. Thank you.
uimarin 1500 metrin vapaa-uinnin erintulaan itsenäisesti, mutta siitä eteenpäin eräkeräin toimii. Hanne Kuitunen, voisitko tulla kisakansliaan?
rata 1, Martta Nyko, Oulu Nuitti. Rata 2, Sofia Saukko, Syynka Rovaniemi. Rata 3, Emma Pajuluoma, Oulun Lohet. Rata 4, Iida-Maria Laine, Oulun Lohet. Rata 5, Henna Hökkä, Oulun Uinti. Rata 6, Pilvi Mannerkorpi, Oulun Uinti. Rata 7, Petra Äkkinen, Vaasan Uimaseura. Rata 8, Veera Kivirinta, Oulun Uinti. Nyt ne on uudet. Nyt lähtee seuraava periaan.